nälkähän on se juttu, mikä oikeastaan vie sut sinne salille uudestaan ja uudestaan. Se nälkä pitää olla siellä. Et sen mä oon ite huomannut, että jos mulla ei olisi sitä nälkää, niin mä en menisi sinne salille. Jos mulla ei olisi sitä halua ja fiilistä ja sitä drivea vuosi toisensa jälkeen mennä sinne salille, mä tekisin jotain aivan muuta. Et sitä pitää olla nälkäinen. Sitä pitää olla nälkäinen, jotta sä sinne jaksat mennä. Kysyy, että miten sä oot jaksanut treenata nämä kaikki vuodet, että sehän on pirun pitkä aika, yli 20 vuotta treenata, niin itsekin välillä niin kysyy sitä itseltä, että miksi, niin se kuitenkin sitten taas, kun sitä miettii, sitä fiilistä siellä salilla, sitä kaikkea siihen liittyvää asiaa, että miten se niin vaikuttaa sun elämässä ja sun ulkonäköön, sun jopa luonteeseen ja se fiilis on niin semmoinen ylitsevuotavan mahtava. Se näkyy sussa, se näkyy sun ulkoisessa olemuksessa, että sä oot käynyt salilla ja sulla on hyvä olo ja sulla on hyvä vointi. Ja siinä on miljoona asiaa, mitkä saa sut niin kun voimaan hyvin ja fiilistelemään siitä, että se vallitseva olotila, mikä siitä tulee, niin se on se voima, mikä saa sut palaamaan sinne salille joka kerta uudestaan ja uudestaan hakemaan sitä kivun ja väsymyksen ja rääkkäämisen maitohappojen kautta sitä hyvää oloa ja niitä endorfiineja ja niitä sitä euforian tunnetta sen jälkeen, kun se kaikki on saatu läpi vedettyä. Se on se juttu. We are infinite. Jos me lähdetään sitten miettimään sitä kehorakennuksen ydinajatusta, kun me mennään salille, me tehdään kovaa treeniä, halutaan joka kerta siellä salilla saada aikaiseksi se paras treeni, se fokus siellä salilla on oltava aina se, että mennään niin kuin satalasissa, niin se vaatii sen tietynlaisen mentaliteetin siinä tähän lajiin, että sä et voi vaan niin kuin käydä 3 kertaa viikossa siellä heiluttelemassa raajoja ja käydä lukemassa päivän lehdet. Et siinä täytyy olla se palava halu pärjätä, menestyä ja sit kisata, dietata. Mulla itselläni on nimenomaan se selkeä ero, että silloin kun mä diettaan, niin toki silloinhan mä en ole se hedonisti, silloin mä en pysty käymään leffassa hakemassa makuunista karkkipussia ja tavata ihmisiä viikonloppuisin ja nauttia viiniä ja syödä ja näin poispäin. Mutta se on täysin eri rooli kuin se normaalin elämä. Mä hyvin selkeästi jaan sen kahteen eri rooliin. Se mun kisakauden rooli on se, että mennään täysillä ja jokainen asia niin kun jaksotetaan sinne loppuun. Ja sitten taas se on se toinen Mika. Toinen minä, viettäävä vastakohta, semmoinen nautiskelija ja elämän iloja kokeva. Mutta nyt näin niin kuin semi-offilla, niin se on ihan mukavaa käydä välillä vähän chillailemassa hyvien ihmisten kanssa ja käydä syömässä jotain hyvää ruokaa. Ei tarvitse olla niin kuin ihan 99 tai 100% pelkkää bodimunkkeilua tai vaikka saunaoluen tai lasin viiniä ottaa silloin kun ollaan offilla. Siinä täytyy se eroavaisuus katsoa siinä aina. On 2 eri moodia, on se dieettimoodi ja sitten on se offimoodi. Jos
ole hirveästi tarvinnut luopua kyllä mistään niin kuin, niistä elämän iloista ja nautinnoista. Se on onneksi siinä. Ja sen takia tätä varmaan jaksaa tehdäkin. Mutta tietysti se, että sitten aikaa vie hirveästi tämä treenaaminen ja mennään tietylle tasolle, niin sehän se työmäärä kasvaa. Se ongelmallisinta on se nimenomaan se ruoan syöminen niin kuin isossa määrissä. Ja usein. Tai sanotaan, että pienempiä annoksia, mutta usein. Parhaimmassa tapauksessa pystyy käydä 2 kertaa päivässä salilla. Eli jos pyhän vapaa-päivän pitää, niin se on 12 treeniä viikossa. Se on aika paljon. No, silloin taas sitten elämäntilanteen täytyy olla semmoinen, että sulle ei ole oikeastaan sitä normiduunia. Et jos ajatellaan, että jos lätkäpelaajatkin esimerkiksi, niin joutuisi käymään normiduuneissa ja käydä pelaamassa matseja, niin siitä ei varmaan tulisi yhtään mitään. Se, mikä on metkaa, mitä on itse huomannut, tietyllä tavalla näiden niin kuin ulkopuolisen ihmisen silmin nähtynä, ja miten mä oon kuullut niin kommentteja ihmisiltä, jotka ei tiedä salilla treenaamisesta juuri mitään, niin kuinka monen mielestä se on sellaista simppeliä, hyvin yksinkertaista ja aivotonta touhua, että punttisali, mitä se nyt on, että sinne mennään ja heilutellaan painoja ja muskeli kasvaa ja that's it. Vahvasti jäänyt ihmisten mieleen semmoinen perinteinen kalju, ovimies, pilottitakki, maiharit ja bla bla bla. Totuus on ihan toista, jos ajatellaan sitä, että kehorakentaja harvemmin nyt on jossain ravintolassa joka viikonloppu vetämässä änkyräkännejä ja haastamassa riitaa snäkärin jonossa. Et se on metkaa toisaalta miettiä, että mikä sen on saanut aikaiseksi sen tietynlaisen mielikuvan sellaisesta kehorakenteesta. Että onko se sitten vaan se, että tietyllä tavalla nämä tyypit, jotka käy salilla ja näyttää lihaksikkaalta, niin se mielletään sitten kehorakenteessa, koska todellisuudessahan kehorakenteja pitkälti, varsinkin kilpakehorakennuksessa, jos ajatellaan, niin siinä ei hirveästi edes varaa käydä dokailemassa, koska gainsit ovat huonommat. Yritän rikkoa nimenomaan tarkoituksellisesti sitä olemalla mukana kaikissa hassutusvideoissa ja stilleissä ja muissa, että haluan tuoda sitä esille, että meidän yhteiskunnan kirjo näkyy siellä salilla ihan yhtä lailla kuin missä tahansa muussa lajissa, että sellaista tietynlaista tyyppiä ei ole edes olemassa. Sä voit olla hauska ja sä voit olla korkeasti koulutettu tai harrastaa musiikkia tai taiteita tai näyttelemistä tai mitä tahansa. Ja toivottavasti mä oon sen jollain tavalla saanut rikottuakin sitä perusvisiota näistä meatheadeistä. Kaikki oikeastaan alkaa tunti ennen saliin. Sitä orientoituu himassa. Ottaa aminohappoja siinä. Kattelee jotain randomia videoa. Fiilistelee sitä. Vähän niinku herättelee sitä nukkuvaa karhua. Ja sitten pau, sieltä tulee se drive, sieltä tulee se beast mode. Ja sen jälkeen sitä menee sinne. Mä otan PVOt, jos mä tarviin sitä. Mä otan kreatiinia. Mä saan semmosen niinku fokuksen siihen. Sitten vaan kamat kasaan, ovest ulos, ajan autolla salille ja sitten ruvetaan tekemään töitä. Ennen salia mä mietin autossa jo etukäteen, mitä mä teen siellä. Lähdenkö mä tällä kertaa työstää volyymilla treenejä vai teekö mä sitä niin, että mä hyökkään isoihin rautoihin käsiksi? Pääasia kuitenkin on se, että mä rakennan sen päässäni etukäteen. Mutta sitä ei tarvitse hirveän paljon etukäteen tehdä, koska mulla on tää koodautunut mun mieleen. 23 vuotta tätä hommaa on tehty, niin sitä ei tarvitse enää. Mun ei tarvitse kirjoittaa mitään treeniviikkoa, mun ei tarvitse miettiä sitä, että mitä mä teen, mitä lihasta mä teen. Mä tunnen sen kropassa, se on täällä, se on tää koodautunut tänne. Ja se on siistii, sitä pystyy niin kun rakentaa itselleen jo vision siinä matkalla. Ja sitten kun sinne salille menee, niin se tietynlainen moodi astuu päälle. Mä olen siinä vaiheessa se treenari. Mä en ole enää se semmonen, joka on himassa ja chillailee.
vaan siinä vaiheessa on se zone. Siinä on se boom, boom. Ja siellä tehdään ihan törkeä kova treeni. Vedetään ihan loppuun asti. Se on sitä fiilistä. Ja se on se drive. Ja se saa mut tekemään se koko homman uudestaan. Uudestaan. Viedään lihakset loppuun asti. Väsytetään. Ja sen jälkeen mieli on virkeä, avara. Se on kuin euforiaan päässyt. Ja sen jälkeen hoiperellaan takaisin himaan, syödään ruokaa, palaudutaan. Sitä se on. Ja siihen mä pyrin. Kerta toisen jälkeen, joka kerta uudestaan. Blogi on oikeastaan mun henkireikä tietyllä tavalla. Ja ihan supermahtavaa, että blogia seurataan. Katsotaan, luetaan, siellä tulee kommentteja, kysymyksiä. Ne lukijat jälleen pitää sitä nälkää yllä. Omalta osaltaan mulle hirveän tärkeä elementti tässä kaikessa. Mä saan kirjoittaa mun ajatuksia mun elämästä, mun treeneistä, mun tulevaisuuden suunnitelmista, progiksista, kaikenlaisesta kivasta. Et se on vähän semmoinen vuorovaikutteinen juttu. Siinä molemmat periaatteessa rapsuttaa toisensa selkään. Niin lukijat saavat jotain ja mä saan taas sitten energiaa ja fiilistä lukijoista. Joskus tulee tuijiteltua omia kisakuvia. Se on oikeastaan aika tärkeää, koska niissä kuvissa tietyllä tavalla kulminoituu kaikki se työ, tuska, se Via Dolorosa, se taival sinne. Se on se konkreettinen hetki siellä kisoissa, siellä lavalla. Se kroppa on niin kuin semmoinen patsas. Ja se on se työn saavutus, se on se työn tulos. Niitä on kiva katsella ja fiilistellä joskus. Se tuo hyvää fiilistä ja se myös motivoi. Itse asiassa motivoi äärimmäisen paljon, koska se fiilis ja se olotila on saatava aina uudelleen ja uudelleen. Ja se on sitten taas se elementti, joka saa mut sitten kisaamaan uudestaan. Niin on niitä hetkiä, joita ei oikeastaan ikinä pysty missään muussa elämäntilanteessa kokemaan, mitä siellä lavalla siihen valmistautumiseen, minkälaiset fiilikset se tuo. Se on se tunne, mitä mä en saa mistään muualta. Ja se oikeastaan ajaa sitten mut uudelleen ja uudelleen vetämään diettiä läpi. Tää on sitä bodybuildingia. Bodybuildingia.